Onko nyt oikea päivä? Onko nyt 23.12.? Is today 23rd of December? Are you sure? Do you have a calendar with you? No, I don't have calendar, but I think so. I look up into the sky and I know it's 23rd. Jos joulupukki lähti jo. No! Santa Claus could not have left without saying something. Hei! Arvatkaa, kuka täältä tulee! Joulupukki on tulossa tänne lavalle! Ihka elävänä! Jännittää! Taputetaan käsiä yhteen! Joulupukki tietää, että täällä ollaan paikalla! Sieltä tulee! Okay, Santa Claus is coming now. Nice, be nice. Näköjähökä, mitäs te täällä touhutaan? Me ollaan oltu hirveän kiltteinä täällä. Täällä on ihan kiltteinä. We have been very nice in here all the time. Voi että! Oikein mahdottoman hyvää iltaa, rakkaat ystävät! Very good evening, my dear friends! Mitä kuuluu? How are you? Fine. Olenpas tosi iloinen nähdessäni teidät näin sankoin joukoin täällä tänään. Tervetuloa!